Niin, katsotaan sitten venettä tästä laiturilta. Tässä on nyt tuo maasähkökaapeli just kytkettynä. Ja tässä veneessä on silleen, että tässä on tämmöiset keulatikkaat näkyy niissä jossakin kuvissa, eli tää pystyy melkein sitten vesirajaan astumaan. Ja tikkaita pitkin hekätävä, jos menee johonkin luonnonsatamaan, missä ei ole varsinaisesti laituria ja matalalle pitää päästä. Ja tosiaan tästä voin vähän katsella näitä kylkiä ja kajutan kylkeä, eli näitä on joka vuosi kiilotettu koneellisesti ja UV-suojattu eli vaattu ja ihan hyvässä kunnossa toi veneen kelkoutpinta. Ja sitten tosiaan tässä veneessä on tämmönen keulaboksi tässä, eli sinne menee vähän tällaista levää tuossa näköjään on kesän jäljiltä. Eli aika tilava, sinne menee keulaköydet ja kalliokiilat ja sen sellaista. Ja sitten jos tästä mennään tähän kannelle, sitten tosiaan tuo kansiluukku, joka on myöskin lisävaruste. Siinä on tämmöinen lämpöä heijastava kalvo siinä pinnalla. Samoin kuin tuossa kattoluukussa on myöskin lämpöä heijastava kalvo, eli pysyy kabiini vähän viileämpänä. Tässä nämä sivukannet on kohtuullisen kapeat, mutta näissä mahtuu kävelee ihan mukavasti. Voitaisiin katsoa tässä kohtaa näitä. Eli täällä on tuossa Hella LED vaihdettu kaikki kulkuvalot LED-mallisiksi. Sitten täältä löytyy VHF-antenni. Sitten on toi 4G-antenni, tommonen kiekkomallinen. Ja se on yhdistetty tuohon reitittimeen, eli tässä on wifi veneessä ja se toimii niinku heikossa verkossa niin hyvin. Sitten tässä on tosiaan nämä kulkuvalot on myöskin Hellan ledit. Ja tässä on tosiaan sekin pointti, että tästä niinku pääsee, ne vanhat valot oli semmoset hirveät mohkulat, eli ne tuli näin ulos, eli tästä on kätevämpi kulkea myöskin, kun on noin pienemmät ledivalot tuossa edessä. Sitten tuosta avotilasta löytyy maasähköpistoke. Tässä on manuaalinen pilssipumppu, septitankin kansityhjennysyhde, vesitankin täyttöyhde. Sitten täältä löytyy ankkuri ja liinakela. Tässä on tämmönen kätevä portti itse asiassa tässä avotilassa. Eli kun tää pitää lapset ja lemmikit tallessa, ne saa tohon kiinni. Tässä on tää tosiaan uimataso. Ja uimatikkaat tossa noin, eli siitä pääsee kätevästi uimaan ja takaisin ylös. Ja tosiaan tässä on tää tiikkiverhoilu tässä avotilan osalla. Joo. Sitten tosiaan tässä penkin alla on säilytystiloja. Eli täältä löytyy 2 lokeroa, toisessa on köysiä, toisessa on sitten toi maasähkökela tai maasähköjohto. Lähdetään siivoustarvikkeita. Sitten täältä löytyy kannen alta säilytystilaa jonkun verran. Tää onkin. Tässä näkyy lämmitin Safire 2.3 ja siinä on tosiaan noin eristetyt letkut ja tosiaan sen lämmittimen raitisilmaotto tulee tästä avotilasta noista 2. Tässä on septitankki ja sitten tuossa on toi lämmittimen erillinen säiliö. Tänne nyt sitten mahtuu, mulla on tässä tämmöistä pohjanpesukalustoa sun muuta, että tänne mahtuu vähän säilyttää tavaroita myöskin. Tässä tosiaan tässä veneessä ei ole mitään takapressua eikä noita kiinteitä tyynyjä tässä. Eli oikeastaan se syy on siinä, että en ole halunnut tähän mitään kulkua haittaavia pressuja. Ja sitten toisaalta ne tyynyt, vaikka ne niin kätevät ehkä tässä ulkona olisikin, niin ne pitää kuitenkin varastoida jonnekin sateen ajaksi sun muuta. Eli tässä nyt toimii ihan tämmöiset kapokkityynyt mainio.
Tässä on ihan mukava katsoa vaikka auringonlaskua tai makoilla muuten vaan. Tää tosiaan 2 henkeä mahtuu ihan mukavasti löhöilemään. Sitten tosiaan tää konetila on tässä autilan alla. Eli tässä on kaksi salpaa, jota kierretään auki. Ja nostetaan ylös näin. Tosiaan tässä on tää moottori on vaihdettu 2021. Samalla on uusittu tänne näitä äänieristeitä tänne konetilan seiniin. Ja tässä on tosiaan toi polttoaineen raakasuodatin rakori tai toi vedenerottava suodatin. Siinä on tuo näkölasi, sieltä näkee, että on puhdasta polttoainetta eikä vettä. Sitten tässä oli tämmönen merivesisuodatin, tää on aikaisemmin ollut tuolla takapunkan jossain alla. Eli tää on nyt tähän nostettu esille silleen, että tästä näkee sitten heti, että vesi kiertää ja se, että se ei ole mitään roskaa siellä suodattimessa. Siinä oli nyt kylmä käynnistys, eikä tosiaan, tää on tosiaan moderni diiseli, eli ei savuta eikä nokea kauheasti. Eli myöskin tää veneen peräpeili pysyy niin kuin ihan siistinä ja puhtaana ja ei mitään sellaista savun käryä missään, vaikka kylmänä starttaa. Eli tosi siististi käyvä moottori. Ja sitten tietysti voi kysyä, että missä tässä veneessä on pentteri. Ja sehän löytyy tästä. Itse asiassa tää nyt on osa tätä istuinosastoa. Tästä käännetään penkki kätevästi sivuun, jolloin tästä tulee sitten työtaso ja lavuaari näkyviin. Eli täällä on yksi lavuaari, josta tulee pelkästään kylmää vettä, kun tässä ei lämminvesivaraajaa ei ole, eikä oikeastaan mun mielestä edes tarvita. Sen saa siihen piilotettua kätevästi. Sitten ruoanlaitto tapahtuu tällä. Tämä on vallas petroliliesi, 2-levyinen. Ja tosiaan tässä on myöskin tässä on puhallinkansi. Eli sitten kun on kokkailtu, niin tämä voi laittaa kiinni. Ja sitten se puhaltaa täältä lämmintä ilmaa, eli tämä toimii myöskin lämmittimenä. Vaikka nyt varalämmittimenä, sitten jos varsinainen lämmitin ei toimi jostain syystä. Ja tää on siis ihan täyskokoinen hella. Sitten tässä on tää tämmönen liukukaappi. Täältä löytyy vedenkeitin, 0,5 litran malli, kätevä, vaan noin kilowatin teho ja ei polta laiturissa sulakkeita. Siellä on sitten kahvia ja puuroa ja sen sellaista voin säilytellä tässä rulokaapissa. Sitten pentteristä löytyy myöskin tällainen alakaappi. Täällä on muun muassa kaikennäköistä tavaraa, kattilaa, pannua. Täältä löytyy myöskin sähkön pääkeskus täältä. On kyllä edellisen omistajan jäljiltä vähän erikoisessa paikassa. Siihen jotenkin pääsee käsiksi. Tästä muun muassa vikavirtasuoja on vaihdettu tässä viime talvena, kun se oli rikki. Tänne sitten mahtuu kaikennäköistä tavaraa säilytykseen. Sitten tässä pentterin puolella voitaisiin sanoa, niin on vielä aika hyvät laatikostot. Eli tänne mahtuu kaikennäköistä ruokatavaraa. Nämä aika syvät, vaikka kapeat laatikot, mutta erittäin syvät. Täällä mahtuu
ruokailuvälineet, mausteita, mitä lienee. Täällä on myös lautaset, 6 kappaletta syviä ja matalia lautasia mahtuu esimerkiksi tuohon laatikkoon. Sitten täällä on jotakin leikkuulautaa ja sen sellaista. Sitten, mikä nyt ehkä vielä Pentteriin kuuluu, niin on tämmönen boksi. On näköjään on vielä sipsin jämätkin tuolla purkissa kesälomareissun jäljiltä, mutta tänne mahtuu laseja ja kaiken näköistä astiasta ja muuta. Sitten tässä veneessä on päivitetty jääkaappi myöskin. Eli tää on Isotermi 65-litrainen jääkaappi, eli se alkuperäinen on joku 50. Eli tänne mahtuu oveen kätevästi vaikka tölkkejä, tänne menee mehupurkkeja, maitoa. Sitten tässä on ylähylly ja alahylly. Ja sitten tässä on myöskin pakastelokero, eli sitten siellä voi pitää kylmäpussia tai siellä voi tehdä jäitä kesäisiin drinkkeihin. Erittäin hyvä. Sitten lisäksi näistä säilytystiloista voisi mainita sen, että täällä on myöskin tässä Dinetin penkin alla on kaappi, jossa on melko syvä. Eli täällä on tämmönen laatikko ja tää menee tonne niin kuin, että näitä menee 2 peräkkäin, että on varmaan melkein metrin syvä toi laatikko ja tänne mahtuu sitten vaikka pölynimuria ja vessapaperia ja sen sellaista. Eli tässä on säilytystilaa on tosi hyvin. Samoin tietysti tuossa punkan alla on valtava säilytystila, mutta sinne nyt ei tietysti kauhean kätevästi pääse aina käsiksi. Sen lisäksi tässä kuskin paikan alla on kaappi. Tää on periaatteessa tankokaappi, eli täällä on henkareita saa tohon. Ja sitten tää on niin kuin tosi syvä, että täällä nyt on sitten karttoja ja satunnaista sälää sitten täällä kaapin pohjalla. Tää Dinetti. Eli tää on niinku, tähän mahtuu suunnilleen 4 henkeä sillai kohtuullisesti syömään. Eli tässä on nyt niinku silleen just 2 mahtuu istuun vierekkäin ja sama tuossa etumaisessa penkissä. Eli eihän tää nyt sinänsä kauhean pidemmän päälle tälle aikuisille ihmisille nekään välttämättä 4 henkeä tässä nyt sen pidempään ehkä viitsi istua, mutta 2 hengelle tää on erittäin toimiva. Jos tästä nyt vähän tämmöistä laajakuvaa vielä ottaa, niin tää on tää ruokapöytä ihan suht tilavan kokoinen ja sit tosiaan tässä on muutama mukiteline muutamalle pullolle, juomapullolle tai laseille. Sitten sen lisäksi täällä on pikkusen säilytystilaa tässä tämmönen pieni hylly ja sitten tänne on laitettu parit pistorasiat lisää, eli jos haluaa tässä vaikka tehdä töitä läppärin kanssa tai muuten tarvii sähköä kännykän lataukseen, niin siitä saa sitten maasähköä silloin, kun jotenkin maasähkö on kytkettynä. Sitten katsotaan tosiaan vessa tässä kuskin paikan takana. Erillisellä ovella. Siinä on peili ovessa. Täällä on laitettu vähän naulakoita. Täällä on kattovalo, verhot, vähän tämmöistä intimiteettisuojaa tässä. Sitten tässä on tosiaan hyvin pieneen kompaktiin tilaan laitettu kaikki mitä oikeastaan tarvitaan. Eli tässä on myöskin vessapaperirulla tässä kätevässä kotelossa. Me ollaan pidetty tästä tämmöistä karavaaniroskista, mihin menee sopivasti pussi. Tähän on laitettu tämmönen fleksitiikki tai Bilteeman tommonen muovinen tiikki tai tämmönen pehmomuovitiikki. Ihan silleen siinä on kiva tassutella paljailla varpailla. Sitten tästä löytyy tosiaan lavuari, kylmä vesi. Täällä alla on kaappi. Siellä on paljon säilytystilaa, sinne mahtuu pesuaineita sun muita. Tossa näkyy muun muassa toi lämmittimen letku, niin siinä on tätä Armaflexia päällä. Eli tässä on lämmittimen putket on niinku pääasin eristetty. Ja sitten täällä on myöskin lämmittimen toi puhallussuutin täällä vessassa. Eli
Tätä voi käyttää vähän niinku kuivauskaappina, eli sitten avataan tätä ikkunaa ja levitellään vaatteet tähän kuivumaan sitten sateisella kelillä. Tossa on vähän saippua ja tommosta saa tohon, ja sitten täällä on säilytystilaa erinäisille jutuille. Sitten tässä on tosiaan vaihdettu Talmexin pyttyt muutama vuosi sitten. Ja tosiaan sitten myöskin noi septiletkut menee tuossa, tuo septitankki on tässä tämän seinän takana, niin septiletkut muutama vuosi sitten vaihdettu tommosia EPDM-kumisiin, eli hyvin vähän mitään vessan käryä tulee nokkaan. Tässä erittäin siisti pieni. Sitten mä voin tässä vähän demonstroida tätä vessaa myöskin sitten näin, eli mä istun tässä nyt pöntöllä ja ei tässä nyt niinku hirveästi liikaa tilaa ole, että tässä on polvi on vähän vasten tossa, oven saa toki kiinni, housut mahtuu tässä laskemaan ja nostamaan, ja tosiaan tässä kun nousee seisomaan, niin ihan nyt ei ole seisoma korkeuspää osuu tuohon lamppuun, mutta 185 pitkä, niin et ei ihan seisoma korkeus, mutta aika lähellä. Ja tässä nyt on sinänsä ihan mukava istua kyllä, että ei tässä silleen, mutta että toki tää seinä vähän kaartaa tässä tälleen taaksepäin, niin se ottaa tonne selkään kiinni, mutta kyllä tässä nyt tarpeelliset asiat saa Eso myöskin suoritettua kyllä ihan moitteettomasti. Sitten voitaisiin katsoa vähän majoituspuolta. Eli tässähän on oikeastaan 3 makuupaikat ja teoriassa vielä parille lapselle. Eli käytännössä tässä dinetin. Tämän pöydän voi ottaa tästä pois ja sitten tähän väliin saadaan täytepalot ja patjanpätkä, jolloin tästä tulee semmonen 160 senttiä pitkä sänky ehkä 2 lapselle varmaankin. Mutta sitten tää päämakuupaikka on täällä etukajutassa tai etupäässä. Ja tässä on tämmönen penkki. Siinä on lukuvalo täällä seinässä. Ja tässä voi istua lukemassa tai Teams-kokouksessa tai mitenkä vaan. Tuossa on tämmönen pieni yöpöytä, mihin voi sitten, tuossa on tämmönen tavaran säilytyslaatikko. Itse asiassa tää varsinainen pääpunkka täällä, niin tähän on teetetty 10 senttiä paksu vaahtomuovipatja kohtuu jäykästä vaahtomuovista. Sen lisäksi tässä on muotoon tai tän pedin muotoinen vetauspatja 5 senttiä. Eli tässä on niinku erittäin mukava nukkua. Esimerkiksi itse olen tässä nukkunut semmonen 30-40 yötä kaudessa, eli erittäin miellyttävä nukkua. Ja tosiaan tää punkan pituus on yli 2 metriä ja tää leveys on suunnilleen 120 senttiä. Ja sitten tosiaan täältä löytyy myöskin toiselta puolelta lukuvalo LED-lampulla. Ja sitten tuolla on tosiaan peili ja valaisimet myöskin täällä punkan päässä. Erittäin miellyttävästi myöskin ilmaa saa tästä luukusta. Kun laittaa hyttysverkon päälle, niin täällä on aika hyvä nukkua sitten kesällä, kun on lämmintä. Ja toisaalta sitten silloin kun ei ole lämmintä, niin tässä on toi Safiren lämmitin, joka hoitaa lämmityksen ja ilmanvaihdon. Tai sitten sitä Safirea voi myöskin käyttää pelkästään tuuletukseen. Mä tässä seuraavaksi vähän demoon tätä sänkyä, miten tänne mahtuu nukkumaan. Eli tässä toki korkeus on hiukan rajoitettu, mutta tänne kyllä mahtuu erittäin mukavasti nukkumaan. Tästä on myöskin otettu pois. Alun perin tässä on veneessä on sellaiset kiertävät ikään kuin selkänojat tai hyllynreunat tai jotkut. Eli tässä voi laittaa niinku kättä vähän tänne, että se ei paina se reunus siinä ollenkaan
Ja mulla on täällä tämän verran tilaa edessä. Ja sitten jalat ei ole lähelläkään tuolla päätyä vielä. Ja tähän tosiaan mahtuu toinen henkilö myös nukkumaan ihan mainiosti. Et jos mä oon tässä nyt ihan reunassa, niin käsi just yltää tuosta punkan reunan yli. Eli erittäin mainio nukkumispaikka. Ja yksi asia mikä tässä tietysti on, että kun tässä on suoraan nukutaan tässä ikkunan alla itse asiassa, niin semmonen juttu siinä on, että täällä on vähän vaikeaa saada nukuttua noin niin kirkkaina öinä, mutta tähän veneeseen on laitettu nyt pimentävät verhot, joka vähän auttaa sitä asiaa, että tämän pystyy aika hyvin pimentämään myöskin kesällä, niin on kivempi nukkua sitten, ei tarvi välttämättä silmälappuja. Sitten vilkaistaan vähän tätä pistopunkkaa täältä. Tämä on tässä pentterin takana. Täältä löytyy pistorasia, maasähköpistorasia. Tosiaan tässä on saatan vedenkeittimen tähän pentteriin. Täältä löytyy palo. Ja sitten tosiaan tää punkka. Tässä on ihan alkuperäiset patjat ja tämmöiset siniset päälliset teetetty. Tänne mahtuu periaatteessa aikuinenkin ihan hyvin. Mä voin tässä demota, miten tonne mennään mahtuu tänne pistopunkkaan nukkumaan, eli tänne vähän sellaista pujottautumista toki on tää meneminen. Ja ei ihan hetken aikaa joutuu äheltämään. No, mulla on nyt jalat oikeastaan tuolla päässä kiinni tai ihan seinässä kiinni ja pää on vähän niinku kallellaan, että jos tässä nyt meinais nukkuu, niin pitäisi olla vähän kyyry tai jalat koukussa koko aika, niin sen sillä lailla pystyisi olemaan kyllä. Et ei tää nyt ehkä ihan maailman mukavin noin niinku täysmittaiselle aikuiselle, mutta että nuoriso, vähän lyhyempi henkilö, niin varmasti nukkuu tässä ihan mainiosti. Ja tässä on kyllä tosiaan tätä ilmatilaa, tässä on kuitenkin sillain ja niin, ettei tässä tule sellaista ahtaapaikan kammoa ainakaan meikäläiselle. Ja käytännössä kun pienestä veneestä kyse, niin tänne tosiaan aika paljon sitä kaikkea sälää sitten käytetään punkkaa ikään kuin varastopaikkana, että nyt sit saa tämmöstä niinku pitkää tavaraa harjan vartta. Ne on niinku hyvä säilytellä tuolla ja sitten tänne mahtuu muun muassa poijuhaka ja muut, että tässä niinku säilytystilat tämmöisille pitkille tavaroille, niin ne on nyt sitten tässä. Ja sitten tosiaan tässä kuskin penkin alla on viime kesänä asennettu Fusion, olikohan se nyt RA60 stereosysteemi, eli siinä on tosiaan Bluetoothilla voi soittaa musiikkia. Kännykästä ja volyymin voi myöskin säätää kännykästä. Ja tosiaan tässä on kaksi kaiutinta, toinen on tässä kuskin jalkatilassa ja sitten toinen on tuolla seinässä. Nekin on Fusionin kaiuttimet. Sitten voitaisiin katsoa vähän tätä kuskin paikkaa. Eli ohjailijan penkki. Tämäkin penkki, kuten kaikki muut penkit tässä Dinetissä, ja tämä on uudelleen verhoiltu muutama vuosi sitten. Tämä on tosiaan Sunbrellan kangasta, Nottes Gine, mikähän se on, jota muun muassa Nimbus käyttää hyvin paljon veneissään, juuri samaa kangasta. Helppo pitää puhtaana, tämän voi tekstiilipesurilla pestä ja pysyy aika hyvän näköisenä, vaikka on kuitenkin vaalea sävy, mutta pesurilla lähtee puhtaaksi. Sitten täältä voisi katsella mitä täältä löytyy. Täällä on heittoliina, tuossa on sammutin, tämmönen laatikko missä voi pitää jotakin sälää, pari mukitelinettä tossa. Sitten täältä löytyy Safiren käyttöpaneeli. Sitten on tää defrosteri, eli puhallin, joka puhaltaa moottorin
jäähdytysveden lämmittämää ilmaa sitten tuonne tuulilasille. Moottorin käynnistysavain. Sitten on tosiaan Cobran VHF-puhelin, jossa on oma GPS ja sitten tässä on nämä automaattiset hätälähetysnapit sun muut. Kaukohallintalaite, alkuperäinen. Tähän on muun muassa noin perävetolaitteen trimmin kytkimet vaihdettu, eli siinä toimii se trimmauksen rajoitus ja sitten sen saa nostettua toki ihan ylös asti, jos painaa sitä ihan pohjaan saakka. Tätä on muutenkin päivitetty tätä ohjaamoa hiukan, eli tässä alun perin on semmoset puunväriset taustajutut ja sitten puinen tai muovinen puuratti. Tässä on vähän päivitetty tätä ulkonäköä. Ja jos katsotaan tästä nyt nopeasti semmonen yleiskatsaus, eli täältä löytyy ankkurivaloa, kulkuvaloa. Toi on tommonen tuuletin symboli, mutta tässä veneessä se on toi Wifi-tukiasema 4G ulkoisella antennilla. Sitten täällä on painevesi, sitten täällä on nappi, josta saa noin etukajuttaan tai nokkaan noita valoja. Täällä on sitten sulakkeet. Tällä puolella tuulilasin pyyhkijät, 2 kappaletta, 2 nopeuksiset. Sitten tässä on vanhat trimmipainikkeet. Ja sitten täällä on yksi 12 voltin tupakan sytytin ulosotto, missä voisit latailla kännykkää sun muuta. Tosiaan katsotaan, tuossa on toi veneen tyyppikilpi, eli tää on 6 hengelle tai 600 kiloa C-kategorian. Tästä on polttoainemittari, toimii hyvin. Ja sitten oikeastaan voitaisiin katsoa tätä. Mä mainitsin, tässä on nämä trimminapit, eli näistä sitten nämä on ne vanhat nappulat, eli kummallekin puolelle on trimminapit ja sitten tässä ei ollut mitään asentoindikointia, että onko ne sitten ihan pohjassa ne trimmit vai ylhäällä. Ja kyllästyin siihen, koska tämä vene on aika semmonen tuuliherkkä, kallistuu tosi voimakkaasti, jos tulee tuulenpuuska sivusta. Ja sitä pitää sitten ratilla kääntää vastaan. Ja polttoainekulutus kasvaa siinä kohtaa ja vene on kallellaan. Ei kauhean miellyttävää. Tai sitten jos on vaikka porukkaa kyydissä, jotka liikkuu paikasta tai niin kuin puolelta toiselle, vene menee kallelle eri suuntiin. Eipä tarvitse sitä miettiä enää yhtään. Tässä on tämä Mentemarinen automaattitrimmi. Hoitaa trimmauksen sekä sivusuunnassa että myöskin keulaperäsuunnassa. Eli tämä on tosiaan, tähän voidaan ohjelmoida, tähän on ohjelmoitu se optimaalinen kulkuasento. Ja tämä pitää olla trimmeillä sen aina optimaalisena. Ja sitten myöskin liikkeelle lähteessä tai plaaniin noustessa tämä myöskin avustaa plaaniin nousua laittamalla lisää trimmiä, kun nopeus kasvaa. Ja sitten kun vene lähtee liukuun, niin ne trimmit säätyy sitten pois. Tämän kanssa veneen ajaminen on todella vaivatonta. Trimmeihin ei tarvitse käytännössä koskea ollenkaan. Olkoon sitten kissoja, koiria, lapsia kyydissä, jotka menee puolelta toiselle tai ihan mitä vaan. Aivan loistava systeemi. Et jos tämmöistä venettä meinaat hankkia, niin kannattaa varmistaa, että siinä on toi automaattitrimmi. Tää on semmonen 600 maksaa ja tosi helppo asentaa kyllä, mutta se on myös yksi semmoinen varuste, että mikä tekee tästä veneestä niin kuin erittäin miellyttävän ajan. No sitten tässä veneessä on myöskin justiinsa tälle kaudelle asennettu Lawrence Eagle 4. Eli se on tällainen kalakaiku peräpeili anturilla, joka siis näyttää vaan syvyyden ja veden lämpötila tossa. Ja hyvin yksinkertainen. Tää ei oikein hirveän hyvin toimi liuussa ajaessa, koska siinä tulee niin paljon virtauksia ja kuplia tai jotakin, mutta jos ajaa silleen, että vene ei ole plaanissa, niin tää toimii todella mahtavasti. Tässä on sitten kaikennäköistä yötoimintoa sun muuta, että hyvin yksinkertainen käyttö. Ja erittäin tarpeellinen varuste, just jos tykkää käydä vaikka luonnonsatamissa tai semmoisissa paikoissa, ajella väylien ulkopuolella, niin loistava varuste. Sitten tähän veneeseen on myöskin päivitetty Axiom 7 Plus. Eli tää on tää tämmönen korkea resoluutioisempi versio tästä 7. Ja tosiaan nyt löytyy sijainti. Eli jos me ajetaan vaikka nyt sitten lännestä itään päin, niin sitten tässä tämä musta pompula muuttuukin sellaiseksi veneenkuvaksi.
ja se vene sijoittuu tänne näytön vasempaan laitaan, jolloin sitten kartalle maksimoituu se eteenpäin näkyvyys siinä. Eli tämä vene ei vaan pysy tuossa keskellä, vaan se liikkuu tässä kuvan mukaan. Eli tämä on niin kuin erittäin hyvin näkee sitä karttaa siinä sitten eteenpäin näinkin pieneltä ruudulta. Tuohon moottoriin on kytketty NMEA 2000 väylään. Täältä löytyy muun muassa jäähdytysnesteen lämpötilan, pystyy laittamaan tänne näkyville ja muita moottoriparametreja. Sitten kun katsotaan tänne eteenpäin, tästä näkyy noita moottori-instrumentteja. Eli täällä on jännitemittari, logi, syvyysmittari, se syvyysmittari siinä ei toimi. Sitten on tuo Hyundain käyttöpaneeli, kierroslukumittari ja sitten on moottorin käyntilämpötila, jäähdytysnesteen lämpötilamittari. Täältä lyödään virrat päälle, tulee kaikennäköistä piipitystä ja sitten tuo moottori kertoo, että se hehkuttaa. Eli sitten valmiina starttiin. Täältä kun selaillaan, niin voidaan katsoa, että täällä kokonaistunnit on tällä hetkellä 229,1. Eli sen verran tällä on ajettu sitten vuoden 2021 jälkeen, kun tämä moottori on asennettu. No sitten tässä voisi demota tätä ajoasentoa, eli tässä tämä penkki siirtyy edessä takaisin. Ja penkkiä voi ottaa eteenpäin. Mukava istua, yllättyy rattiin. Ja sitten tästä voi tosiaan avata tämän kattoluukun. Tosiaan jos katsoo ihan tämmöistä yleiskatsausta tästä veneestä, niin mä oon 185 pitkä noin. Nyt kun tässä seisoilla seisoo, niin pystyy ihan rintarottingilla seistä koko veneessä. Ja sitten tosiaan tässä kattoluukun kohdalla myöskin, että sitten kun mennään tänne eteenpäin, tää lattia vähän tippuu. Tässä rupeaa pää ottaa tuulilasiin kiinni ja sitten tosiaan kun mennään enemmän tonne punkkaan, niin sitten tietysti siinä sitten voi vaikka istahtaa tähän penkille.